No niin, morjesta vaan taas ja tervetuloa uuden pakettien avauksen kautta tiimin esittelyvideon pariin. Eli kuten näette, mun Foot Champions-palkinnot on nyt saatavilla ja mihin mä sijoituin viime viikolla, niin Silver ykköseen. Ja minkä takia, menikö mulla oikeasti mukaan niin huonosti, niin ei, vaan mä pelasin vaan puolet matseista, eli 20 peliä, voitin niistä 15, eli 15 ja 5. Eli mulla meni silleen pelit aika hyvin, itseasiassa mä olin niin kuin elite-tahdissa ihan hyvin, et ei silleen mitään ongelmaa. Mut miksi mä en pelannut kaikkia 40 matsia, niin ei vaan jaksanut tällä kertaa, että mä oon nyt pelannut niinku 3 viikonloppua putken Foot Championsia, niin jotenkin ei nyt vaan tehnyt mieli pelata kaikkia matsia, jotenkin vaan niinku, ei, niinku Foot Champions tuli jo korvista ulos, joten meillä on tänään vähän huonommat palkinnot niinku niistä, mut mulla on myöskin Storessa 10 pakettia, eli mä oon pelannut muutaman draftin ja säästänyt ne paketit, joten mä otan myöskin ne tänään, ja sit meillä on uusi Foot Champions Squad Builderi. Elikkä toi, mä myin sen mun vanhan tiimin, missä oli Rollet, Neymarit, ei Neymar, vaan Messi, SPC suorasta. Toki sitä mä voin myydä, kun niinku se ei, se nyt on untradeable, mut siis myin ne muut pelaajat. Ja ei sen takia, etteikö se olisi toiminut, mut mä vaan vähän kyllästyin siihen tiimiin. Et esim. Ronaldollakin oli yli 80 peliä pelattuna, et jotenkin vaan niinku kaipasin vähän muutosta. Se oli huikea tiimi, mut niinku sanoin, muutosta kaivattiin. Ja mun uusi tiimi on myöskin aika loistava, ainakin niinku tähän mennessä ollut. Mitä nyt on Seasonsissa testannut. Ja mä en ole ihan varma, milloin tää video tulee ulos. Nimittäin mä kuvan tätä perjantaina. Mutta myöskin tänään Illemalla niin kun Ultimateen viettää synttäreitään. 8-vuotissynttäreitä. Joten silloin voi tulla jotain hyvin hyvin spessua. Joten mä en tiedä, tuleeko silloin niin, niin tärkeitä juttuja. Että mä kuvaan, niin kun, tai siis julkaisen siitä ennen video vai tämän. Että tää voi tulla hyvinkin myöhässä tää video tavallaan. Tai sitten tää tulee tyyli lauantain tai joskus. En mä tiedä tarkalleen. Mut kuitenkin. Ekana tästä nämä palkinnot sitten. Ne ei ole mitään spessua tosissaankaan, että tosissaan vaan 20 peliä pelasin. Ja menikö mun saumat nyt sitten niinku kuukausittaiseen eliteen, niin ei mennyt. Me puhutaan siitä myöskin tänään. Kuten, että me saadaan 20k coinsia, 1 megapäkki ja 1 Jumbo Premium Gold Players Päkki. Ja tää siis ei ole 100k päkki, vaan tän arvohan oli. Mä en nyt muista mikä ton arvo on, mutta toi on tollanen. Mitä sit sai? Mä en nyt muista tarkalleen, me tsekataan nopeita tästä Storesta. Ja tässä on myöskin niitä muita päkkejä. Täällä on 3 ihan tylsää goldpäkkejä, sit on premium goldpäkkejä, pari kappaletta. Jumbo premiumia on 2, 1 megapäkki, minkä saatiin just. Sit on 50k päkkejä, 2 kappaletta, premium gold players päkkejä, sit on tää Jumbo premium. Eli tästä tulee 24 pelaajaa, vähintään 20 on kultaista ja 7 on rare. Elikkä tämmönen vähän hybridipaketti. Mä en tiedä oikein mikä tän arvo olisi niinku coinseissa. Mut ei missään nimessä mikään niinku huono päkki mun mielestä. Niinku kuulostaa ihan kelpo paketta loppupeleissä. Ja toi, ei siinä. Puhutaan nyt nopea vähän siitä kuukausittaisesta elitestä. Et mitä mulla niinku vaadittaisi. Kuten näette, mulla on nyt niinku kaikki pelit pelaamatta vielä tätä viikonloppua. Tuun, tai ainakin koitan pelata nämä kaikki matsit, mutta en sit tiedä niinku, että jaksanko loppupeleissä. Mut ainakin koitan pelata kaikki matsit. Niin toi. Ja muuten, jos joku miettii, mikä tää video on, niin tää on tavallaan Foot Champions The Glory-video ja tavallaan pakettien avaus. Et mä en vielä tiedä, että millä nimellä mä tuun tän nimeämään, mutta toki niinku näette otsikosta jo. Mut hei, kuitenkin toi, mennään tänne leaderboardseihin ja vaihdetaan täältä tää tänne kuukausittaiseen, niin mulla on nyt 90 voittoa, 96 voittoa kasassa, 141 peliä pelattuna, et en oo pelannut niinku, en oo pelannut kaikkia, ja 40 jäljellä vielä. Ja eliteen hän vaatii niinku 120 voittoa kuukausittaiseen. Eli jos mä voitan 24 voittoa, niinku tänä viikonloppuna, niin se on siinä. Mä saan ne 12 punaista kultainformit, mikä on tosi siisti juttu. Ja jos taas en voita, sit mä pääsen kultaseen ja saan 3 sellaista. Mut totta kai mä tähtäisin sinne 12. Et mä haluan saada sen tyyppistä niinku videoa myöskin teille ulos, koska totta kai, miksei, kerran niinku chanceit on. Ja mä en oo niinku, jos mä kaikki pelit vaan pelaan, mä uskon, että mä pystyn sen 24 voittoon. Nimittäin mä en oo tällä käyttäjällä jäänyt niinku alle 24 voiton sitten varmaan tyyli lokakuun, että niinku. Kyllä mun pitäisi siihen pystyä, tosi nyt on ehkä vähän paineita enemmän kuin normaalisti tavallaan just ton takia. Mut kyllä se niinku, jos ei niinku ihan surkeasti pelaa, niin kyllä mä siihen niinku mun perustasolla pystyn. Ja tavoite on taas kerran niinku elite, niinku ihan viikoittaisessakin. Jos mä pelaan kaikki, mä sit elite on se tavoite, totta kai. Mutta, mennään tässä välissä mun tiimi vielä ennen noita päkkejä. Et varmaan aika monia kuitenkin kiinnostaa se tiimi, ja jos teitä ei kiinnosta, sitten voitte niinku kelata niihin paketteihin. Eli kuitenkin, mä koitin tässä sen Ronaldo-tiimin jälkeen vähän muitakin tiimejä. Koitin tota 89 Mertenssiä, 89 Dybalaa, mitä ikinä näitä olikaan. Se tiimi pelasi tosi hyvin aluksi, mutta sitten se alkoi vähän tökkimään. Sit mä koitin sitä Hero Podolskia, vai mikä se nimitys onkaan. Eikö se Hero-kortti kaiket, jos se liila? Kuitenkin sitä Podolskia.
Tosi hyvä veto, mutta yleensä vastustajat osas niinku pelata sen ulos tilanteista. Että sehän on niinku umpi vasuri, että se on aika helppo silleen puolustaa loppupeleissä. Ja sitten näitten jälkeen mä päädyin sitten perusvalioliigaan, mutta tää tiimi on ihan huikea. Ja mä tuun selittämään nyt niinku vähän niinku jokaisesta päästä, että minkä takia just se äijä on tiimissä. Ennen kuin kysytte tuolla kommentissa, missä on Kante, missä on tää ja tää pelaaja, niin lähdetään veskasta liikkeelle. Asmir Pekovic, mun mielestä ehkä valioliigan paras veska. Et De Gea on totta kai ihan loistava myöskin, Kurtua on hyvä, valioliigassa on paljon hyviä veskoja, mutta mulla Pekovic on kaikkein tasaisin, kaikkein ehkä OP:in maalivahti. Sit puolustus, topparit Chris Smalling, sitä mä en saa selittää minkä takia se on tässä tiimissä, mutta David Luiz, mitä ihmettä, miksei mulla tyyli Eric Bailly, miksei ole jotain legendaa vaikkapa, niinku näitä on vaihtoehtoja paljon, mutta uskokaa tai älkää, David Luiz, ihan hullu toppari mulla on ollut tänä vuonna, niinku nyt kun mä oon testannut, mä ajattelin, että miksi mä koittais sitä, että niinku, mitä mä menetänkä siinä. Ja tää pelaaja on niinku, ennen kaikkea tosi hyvä pallollinen toppari, että niinku, syöttelee tosi mahtavasti. On tehnyt peräti 2 maaleja jopa, mikä on niinku, en mä tätä niinku, maaleen tekoa niinku, ostanut. Mutta toppariksi 9 pelissä 2 maaleja on niinku, ihan törkeä hyvä saldo. Että se teki ne molemmat kulmasta, yhden boksi ulkopuolelta jatkotilanteesta longshottina. Ja yhden sitten vaan hyvänä viimeistelmän boksin sisältä, niin kuitenkin. Ja siis tällähän on high medium, mutta ei tää silleen niin paljon nousu loppupeleissä, että niin kuin ei ollut mitään ongelmia sen kanssa. Ja ennen kaikkea tosissaan se, että on niin hyvä pallonkaa, niin siitä mä tykkään tässä. Myöskin David Luizin informi houkuttaisi, mutta se on ehkä vähän turhan kallis suhteessa niin kuin siihen päivitykseen. Vaikka siitä onkin päivitetty aika paljon, mutta me voitais nopea tsekata, mennään täältä concept playereihin. Eikö se joku 400k viimeksi kun tsekkasin, tai 300, mitä se onkaan. Niin kuitenkin niin kuin ihan sairaan kallista. Kirjoitetaan tänne Luiz. David Luiz ei löydy vielä. Tossa noin. Ja sit pistetään Concept Players. Niin se on tässä. Tää on 86. Mä en tiedä, onko tää Foot Champions vai tää Inform-versio. Tää on tää Inform, joo. Et kuten, no okei, on tää vähän tippunut. 270k. Siinä. Kyllä mä saisin tähän coinsit, kun mulla on niinku klubissa kamaa. Ja onhan tässä niinku upgradea ihan selkeästi verrattuna normiluisiin. Normiluisit, jos verrataan niinku silleen, että plus 2 pace, plus 4 defending, plus 5 physical, plus 5 passing, plus 5 dribbling ja plus 4 shooting. Mut silti, en tiedä, saa nähdä. Ehkä ostan jossain vaiheessa, ehkä en. Mut kuitenkin siis normi David Luiz on ehdoton fani. Hector Bellerin on vaan mulla ehkä vähän parempi kuin Kyle Walker sen takia tässä tiimissä. Molemmat siis huikeita oikeita laitapakkeja. Myöskin Antonio Valencia on hyvä shoutti. Mut mä nyt menin Bellerinä tällä kertaa. Sitten LP:nä Maldini. Minkä takia? Että tän statsit on enemmän niinku topparille ehkä kuin niinku... Tai kuitenkin mikään kauhean taitava pallonkaan, 6-7 dribbling ja näin. Mutta itseasiassa mä ostin tää alun perin topparin tontille. Et mä ajattelin ottaa sitä 7-kemillä tässä David Luizin tilalla. Ja näin päin. Koitin peluttaa, mutta David Luiz oli parempi kuin Maldini topparin tontilla. Se tuli vähän yllätyksenä, ja mun pitikin sit pistää tää Maldini myyntiin, mutta kun mä en oikein muuta kuin päivitettävä tähän tiimiin sille keksinyt, niin kun tää tiimi on jo tosi hyvä näin, niin mä sit ajattelin koittaa Maldinia LB:n tontilla. Ja kieltämättä tosi hyvä pelaaja, ettei mikään kaikkein nopein laitapakki, mutta ei myöskään mikään hidas, ja 95 defending. Pelin vissiin korkein niinku tavallaan, jos lasketaan normikortit ja legendat. Toty Ramos taitaa viedä defendingissä vielä, ja vieköhän Toty Pique, en oo varma. Mut siis kuitenkin toi defending statsi on ihan hullu, ja siis tän taklaukset on niinku ihan ylivoimasta A-luokkaa. Et on tykännyt LP:n tontilla, ehkä korvaa jossain vaiheessa jollain vain Anholtilla tai jollain, mutta ainakin vielä Maldini saa pysyä. Plus niinku ehdoton legenda, se on siinä totta kai niinku plussaa vielä. Sit keskikenttä, varmaan isoin kysymysmerkki on, että missä on Kante? Niin Kante on totta kai ehdoton tosi hyvä pelaaja, tykkään siitä paljon, mutta mä nyt ajattelin tarkoittaa niin tehdä tämän oikein vahvan ja kookkaan keskikentän, että kaikki Dembele on 6'1", Emre Can on 6'2", ja Pogba 6'3", että kaikki on pitkiä äijä, kaikki on vahvoja äijä, että menin sitten niin tälleen, mä voitan tällä keskikentällä käytössä kaikki pääpalot, mikä on niin tosi iso etu, ja muutenkin mä huomaan, että kun mä pelaan tällä keskikentällä, niin vastustaja on usein tosi vaikeuksissa, että mä vien melkein kaikki 1-1 taistelut, ja siis ylipäätään tää keskikenttä on ihan huikea tällaisenään, että nyt mä en niinku mini-kantteja tuu ainakaan vielä lättäämään tänne, että Dembele sopii vasenjalkaisena tänne tontille tosi hyvin, tehnyt muutaman maalinkin mulla, ja siis se nyt ei ole pääpointti, vaan siis tää on vahva CM, hyvä driplaamaan myöskin, ja näin, Emre Can, ai vitsi, tää on hyvä pelaaja.
siis niin kun kattokaa tänään statsia, vaan yksi statsi on alle 80. Mä tätä käytän enemmän puolustukseen, mutta kyllä tää niin kun osa pelata ylöspäinkin, että on nopea, tää on vahva, tää on hyvä puolustaa, hyvä driplaama, hyvä syöttää, kaikkea löytyy. Ja siis tää on pitkä äijä, aika tekninenkin kaveri, et tykkään ehdottomasti, kannattaa ostaa Emre Can. Loppupeleissä ei niinku kauheasti hintaa muista suhteessa näihin statseihin, että tää on niinku Valioliigasta huikeet linkit, myöskin Saksalinkki mahdollistaa Boatengia ja näin, et wow, tää on niinku ehdoton, ehdottomasti se juttu tällä hetkellä. Ja sitten Paul Pogba tottakai tuttu kaveri varmaan kaikille, et joo, laadukas pelaaja, ei te mulla paljon maaleja, mutta hoitaa hommansa, on fyysinen kaveri, hyvä syöttäjä näin, et tykkään tästä keskikentästä kyllä tosi paljon. Ja sitten tää hyökkäys plus niinku Kämi, Christian Eriksen, Heung-min Son sekä Ibra. Mitä mä tästä voisin sanoa? Äärettömän hyvä hyökkäys. Et Christian Eriksen, mähän vihaan kohdata sitä, et se niinku, se tekee mua vasta melkein aina joku maalin tai syöttää sille niinku älyttömän passin. Et jotenkin Eriksenillä, tässä on paljon, mistä mä en tykkää edelleen siinä. Et oikeastaan se, että se ei ole, vaikka 75 fysiikalla antaisi ymmärtää, että se voisi olla kohtu kuin fyysinen jopa, niin ei. Kyllä täältä niin kuin pallon saa tönäsemällä pois aika helposti. Ja toinen ongelma on se, että tää on vähän silleen katoa välillä peleissä, mutta mitkä tässä on niin kuin etuna, niin tää on niin arvaamaton pelaaja. Tän longshotit, ihan parhaimmista, siis ne on ihan sairaat. Siis nää 8 maali, mitä mä oon tehnyt, varmaan 7 niistä on boksin ulkopuolelta. Siis toi 93 passing, sen syötöt, tosi tarkkoja ja laadukkaita. Tripling on huikeeta. 80 pace tuntuu ehkä suunnilleen siltä, että ei mikään älyttömän nopea, mutta ei myöskään mikään hidas Kämi. Et tää on tosi laadukas. Ja mikä tässä on niinku varmaan paras juttu, on just toi 5-tähden weak footi. Et se tekee tästä niin arvaamattoman pelaajan, kun niinku näiden 5-tähden weak foot pelaajaa on niinku aika vaikea puolustaa, koska ne just voi vetää molemmille aloilla, voi syöttää molemmille aloilla niinku käytännössä ihan yhtä hyvin. Ja sit siinä, siihen vielä Eriksenin joukkokaveri Heung-min Son. Tosi ärsyttävä kaveri myöskin aina ollut mua niinku vastas, että tämän vedot on aika sairaita. 12 peliä, 10 maalia, 8 syöttöä. Kenelläkään näistä ei oo yli maalia per peli. Mut kun mä niinku teen aika laajasti niinkun lähes kaikilla pelaajilla vähintään niinku maalin tai kaksi. Että mä en niinku tähtääkään millekään yhdelle pelaajalle tehdä tehoja niinku juurikaan. Mut kuten näitä Sonistakin, niin siellä on myöskin paljon syöttöjä. Et kuitenkin niinku 18 tehopistettä 12 pelin ei oo ollenkaan huono saldo. Ja täältä löytyy myöskin se weak footi 5-tähden. Et niinkun Son ja Eriksen on vastustajan painajaisia. Kun niistä ei niinku koskaan tiedä, miten niitä kuuluisi puolustaa. Nää vetää hyvin kaukaa, hyvin läheltä. Ja siis nää Sonkin siis niinku tosi nopea kaveri, hyvä driplaamaan. Hai on ehkä pieni miinus, että välillä se on vähän ympäri kenttää, mutta ei se ole niin iso juttu. Ja tälläkin on kuitenkin korkea stamina, että niinku jaksaa painaa koko pelin ihan helposti. Hyvä syöttään tosissaankin myöskin kärjeksi. Ja siihen kaveriksi vielä Zlatan Ibrahimovic. Ibra ei tässä joukko sitten kauheasti maaleja ole tehnyt, vaan ennen kaikkea Ibrassa on joku semmonen niinku efekti, että aina kun se on kentällä, se tuo vastustajalle kauhean määrän painetta. Mä en tiedä mikä siinä on, mutta se pystyy sitomaan itsensä 2-3 äijää. Ja silloin Eriksenille ja Sonille jää paljon enemmän tilaa. Ja näillekin, jos nää niinku päättää nousta ylöspäin. Et Ibra on niinku paljon enemmän kuin mitä se niinku on niinku tehoja valossa. Et sillähän ei ole lähellekään maalia per peli. Tosin on kyllä yli teho per peli, et siihen mä oon kyllä ihan tyytyväinen. Ja siis, tää äijä jotenkin vaan niin vaarallinen. Voittaa tärkeitä kaksinkappaloja, voittaa kaikki pääpallot. Ja tekee siltikin tärkeitä. Kyllä tää niinku maaleja tekee, mutta ei mitenkään niinku liukuhihnat tässä jengissä. Mutta tää hyökkäys kolmikkona on tosi vaarallinen. Ja tää puolustus, siis mä en oo varmaan ikinä päästänyt näin vähän maaleja. Et mä oon nyt pelannut ykköstivarissa tällä joukkueella 11 matsia. Ja anteeksi, Sonilla on 12 peliä. Joo, 12 peliä on pelannut tällä jengillä. Ja voittanut kaikki. Voittanut joka ikisen. Et 12 peliä ykköstivarissa, kaikki voittoja. Et lähtökohta tähän Foot Championsiin on aika hyvät. Tosin mä tiedän, että siellä ei tule menemään näin hyvin. Et niin, en tiedä, saa nähdä. Mutta ehdottomasti niin odotan tältä jengiltä paljon. Vaihtopenkillä on bronsseja ja sitten on Ahmed Musa ja Hazardi. Mä voisin ehkä laittaa tänne myöskin yhden puolustajan ja ehkä teenkin niin, mutta en tiedä. Ehkä joku Luke Shaw penkille vaikkapa. Miksei, fine. Se nostaa meidät 5-tähteen. En mä tiedä, onko sillä merkitystä, että niin se on vähän, että uskoako mihinkään handicappiin tai mihinkään skriptaukseen tai mihinkään tällaiseen. Et niin, pidetään nyt aluksi ainakin näin. Joo, ja formeissa tosiaan 4-3-1-2. Mun varmaan lempiformation tänä vuonna tällä hetkellä, että tää 4-3-2-1 on molemmat tosi kovia. Joo, ei siinä, tässä on mun tiimi. Nyt lähdetään vihdoin niihin meidän paketteihin.
että tässä ollaan jo rupateltu aikas kauan. Ja mennään kannan näihin coldbackkeihin. Nämä nyt on kaikkein legendaarisimpia. Näistä tuskin tulee mitään, mutta hei. Siellä on, ai niin, muuten unohtui toi Team of the Week näyttää. Tsekataan se ihan nopeasti. Tästä tulee kuitenkin pitkä video, että mä en niinku liikaa jaksa siinä turista. Mutta kuitenkin semmoinen nopea katsaus Team of the Weekin voisi olla ihan paikallaan. Et se on kuitenkin Ronaldo, Neymar ja ihan sairas. Ja tosissaan nyt kun sanoinkin tässä perjantaina, on noi Ultimate Teamin synttärit, sinne voi tulla lisääkin jotain juttuja. En tiedä mitä EA on suunnitellut. Tehän tietenkin tiedätte jo tässä vaiheessa, kun katsotte tätä videoa, mutta kuitenkin meitsi on jo innoissaan valmiiksi siitä. Mutta kuten näette, täällä on Cristiano Ronaldo, Neymaria, Verrattia, Thiago, tää Podolski, Andrea Schürrle, Piszczek. Sitten löytyy myöskin Dortmundin kaveri Pulisic, ja tää on ihan mielenkiintoinen. Carlos Vela, Dempsey ja näin poispäin. Pari amerikkalaista samassa Team of the Weekissä. Ei ihan joka päivä nää. Tässähän on walkoutteja peräti 4. Et toi Verratti, Thiago, Neymar, Ronaldo. Et en mä kaiketi mitään niistä missannu. Joo, anyway. Ja tästä tokaa codebackia sitten vaan uunista ulos. Tuleeko nyt edes niinku re-pelaajaa? No eipä tuu. Ei oo mikään kauhea yllätys. Ei oo mitään odotustakaan näistä. Ja muuten noi pointsit mä säästän ainakin toista seksiä, että mä varmaan käytän ne drafteihin, mutta jos, niin tulee jotain kauhean spessua. Ehkä mä sitä vaan pointsillakin myöhemmin päkkejä, en tiedä. Näistä codepäkeistä nyt ei tullut yhtään edes niinku re-pelaajaa, että niin, ei mitään ihan parasta kamaa kuitenkaan. Sitten on noita premium codepäkkejä, eli tosissaankin pari kappaletta. Nää nyt on nää ekat päkit aika tyylisiä. No nyt tulee sitä eka re-pelaaja tältä päivältä. Se on toi Swansea-laiturin Narsing. Tosi nopea kaveri, 93 pace peräti. Mutta en mä edes hintaa vitti tsekata, ei sillä kuitenkaan mitään arvoa ole. Joo, sitten toka premium codepacki, ja sit päästään vähän edes isompiin poikiin. Tuleeko täältä re-pelaaja? Kyllä, mutta se on hopea itse asiassa re. Wow, nää nyt ei ihan parhaita pelaajana. Tää re-pelaaja on ei tule Shadow muutenkaan, se on hyvä. Mut siis tää on Bastiasta, että periaatteessa tää voisi jopa myydäkin, mutta tsekataan nyt. Tonni 900 halvin. Pistetään meidän vaikkapa tonni 500. Se on ihan kaiketi käypä hinta. En tiedä meneekö sillä, mutta jos ei mene, niin ei se haittaa. Mutta tosissaan toi Shadow-kortti myöskin, siitä on käyttöä. Ja Pep Guardiola ehkä myy jotain. Ehkä myy jotain pikkuhiluja. Joo, sit on nää 15 K-packit, Megapacki, pari Rare Players Packia. Otetaan tää Premium Gold Players Packi nyt seuraavaksi. Et näistähän tosi harvoin edes tulee mitään. Tosin aina välillä nää yllättää, nyt ei pääse yllättämään, että täältä tulee, joo, Sahin. Sahin on paras, joten noin muut kereepelaat on huonoja. Siellä on Felipe Melo, ja sit on vielä Duplicate Name. Tulee Niklas Moisanderia, ja nää mehän itse pistetään transferista, eihän noista koskaan tiedä, vaikka noista jotain vähän enemmän discard, tai niinku vähän yli discard-hinnan saiski. Sit toi 15K, tai meillä on 2K15K packia. Tuleeko täältä mitään? Joku spessukortti tänään olisi ihan kiva. Olisi ihan kiva saada. Tää tulee Atletikon hyökkääjä ja Correa taitaa olla ton nimi. Joo, Correa, Hood sekä Britos. Britos re-pelaan. Tulee myöskin pari squartia, se niistä on käyttöön ja Chemist CMX. Ei mikään huono niinku noita sopimuksien kannalta. Suomen away kit ja kai se täytyy discardata kuitenkin, let's face it. Mä kuitenkin discardasin se jossain vaiheessa. Et kuitenkin toi on duplicate ja se ei koskaan myy mitään. Toka 15K päkki. Onko täällä mitään informia? Ei oo. Ei ole vielä yhtään isompaa flairia saatu tänään, että täältäkin tulee vaan toi Viviano. Viviano, Sampdoria veska taitaa olla. Joo. Viviano, Sane. Voi. Täällä on Rafael. Otetaan nää kaikki itse asiassa tonne transferista, se on kuitenkin vähän tilaa vielä. Noin ikään, noni. Sit päästään kaikkein näihin parhaimpaan kamaan, eli 4 viimeistä päkkiä, 1 megapäkki, 2 50K päkkiä, ja sit on tää Jumbo Premium Gold Players päkki. En tiedä, onko koskaan tänä vuonna avannut tällaista. Et näitähän ei taida vissi ihan normisti saada oikeastaan mistään muuta kuin just Foot Championsta. Ainakaan ei tule nyt heti mieleen. Että avataan nyt tällainen tähän väliin. Joo, 7 re-pelaaja kuitenkin. Varmaan ainakin pari niistä on hopea, mä olettaisin. Mutta tsekataan nyt kuitenkin. Ei ole walkoutti, onko informia? Ei ole mitään isompaa flööriäkään, okei. Meksikon maalivahti Ochoa Granadasta. Olipa se huono. Olipa se huono päkki taas kerran. Joo, Didavia. Didavilla on tosi hyvä shooting niinku näin halvaksi pelaajaksi, mutta eipä siinä sen kummallisempaa. Quagliarella, Santos. Sit on 3 röpelaajaa, on duplicate. Ja yksi on hopee. Okei, vaan yksi niistä oli hopee. Ei ollut paria hopeita, mitä mä tuossa ennakoinkin noista röpelaajista, mutta kuitenkin. Ja nää taas menee myyntiin.
menee myyntiin sinne sitten vaan, okei. Sitten megapäkkejä, tästä onkin paljon itemejä, 30 itemejä peräti, Ultimate Teamin niin kuin isoin paketti, niin kuin vaan itemejen muodossa, ei muuten. Avataan se tästä nenällä, jos se vaikka tois onnea. Come on, let's go! Ei taida olla täälläkään mitään, joo ei, siis... Herre, se on meidän paras tänään, 83. Onpa nämä paketit nyt huonoja. Onneksi tähän tuli vähän muutakin, että niinku tiimin esittelyä. Ettei pelkästään tämmönen niinku farssi pakettien avaus. Markinios, Sigurdsson, Kandreva, Patstuber, Adriano, Benaglio ja Jimenez. Squad fitness tulee, se on niinku ainoa hyvä juttu oikeastaan. Et niillä on niinku käyttö, ne on nyt tällä hetkellä tosi kalliita. Että... Niin, niistä on niinku apua aina. Niitä ei voi koskaan olla oikeastaan liikaa. Sitten enää tää niinku kermajäljellä, 250 kumpäkkiä. Eli te tiedätte homman nimen, 12 itemiä, kaikki on kultaisia, kaikki on rare. Näistä nyt jommasta kummasta yksi walkoutti olisi aika tärkeetä. Se Ronaldo tai Neymar korvaisi niinku kaiken. Se olisi se priima, mutta myöskin Verratti. Verratin tai Thiago mä otan ehdottomasti, että Thiago on tosi mielenkiintoinen näköinen kortti. Sitten löytyy skillit, tosi korkea dripping ja näin poispäin. Täällä ei ole walkoutti, se on siinä tokassa päkissä sitten. Kattokaa nyt mitä roskaa. Mitä mä teen tällaiselläkin? Viera. Tää on upgrade 82, mutta mitä sitten? Mitä väliä silloin? Ei se silti niinku myy mitään. Coleman, pahasti loukkaantunut äijä, voimia sinne suuntaan. Dipaita, Freddy ja Palacio, Viera, Orellana. Ahmed Musa, no niin saatiin sen tän yksi legendakortti, jos ei muuta. Joo, enää yksi paketti jäljellä. Enää yksi. Yksi ainoa toivo. Mä pistän taas kerran... Tehdään se tuplaohjainpäkkinä, tsekataan silmiin. Tää on yleensä auttanut. Eli mulla on tässä niinku eliteohjain ja sitten normiohjain. Ja tää normiohjain, kun kosketaan tätä A:ta, niin sieltä aukee walkoutti meille. Come on, let's do this! Ei, okei, informi sitten. Vähän isompi flare. Kuka se on? Se on Javier Pastore, 84. Tääkin on vaan downgrade, niinku 85-84. Hohoja, tänään paketit oli huonoja. Et pelasi muutaman draftin näitten takia, mut ei ollut tuuria kohdallaan meillä. Ei ollut tuuria. Evraa, Leon, Hits, Suso. Joo, okei. Ei me niinku hirveesti avattukka tänään, että kuitenkin loppupeleissä aika vähän paketteja. Mut silti kyllä nyt jotain parempaa olisi voinut odottaa kuin yhtä 84. Varsinkin kun sekin on vaan niinku Pastore loppupeleissä. Mut hei, ei auta. Jos olisin pelannut kaikki 40 matcha, olisin ehkä päässyt eliteen ja sit olisin informeja. Tosin tää nyt on hyvin paljon jossittelua. Mut tällä viikolla koitetaan sitten sinne eliteen jälleen kerran. Koita pelataankin kaikki matsit. Et tässä on tiimi tosissaankin. Ja tällä mä lähden koittamaan tästä nyt niinku varmaan vartin päästä ekoja matseja. Et ei siinä, jos sä pidit tästä videosta, niin hittaa ihmeessä tykkäysnappia ja tilaa mun kanava tosta logosta tossa. Tässä on kaikkien FCTK-jaksojen soittolista ja tässä on joku muu video. Sä voit klikata että molempia tsekata sua yhtään kiinnostaa. Seuraa mua myöskin Instagramissa ja Twitterissä. Linkit tuon videon kuvauksessa tuolta alhaalta. Mut ei se mut video on, se on moro.